Terve, mä olen Ola Tuominen Tampereelta, freelancer, näyttelijä ja ohjaaja. Mä oon täällä nyt ollut täällä Vaasan kaupunginteatterissa ohjaamassa Mika Myllyahon 2018 kirjoittamaa näytelmää Korjaamo. Siinä on tasan kaksi roolihenkilöä, vanhat lapsuuden ystävät, noin kuusissakymmenissä olevat miehet, Jallu ja Ola. Jallun ja Olan retket sitten siirtyivät vähän toisaalle, kun he vanhenivat. Jallusta tuli korjaamoyrittäjä sille omalle paikkakunnalleen ja Olasta sitten vastaavasti sen kyseisen paikkakunnan koulurehtori. He ovat olleet tietoisia vuosikymmenet toistensa olemassaolosta, mutta eivät ole pitäneet sitä samaa kontaktia, mitä heillä sitten lapsuudessa sekä luokkakavereina että partiokavereina myös oli ollut. Näytelmä alkaa kuitenkin siitä, että, että jostain syystä Ola on tehnyt jotain sopimatonta ja saanut toistaiseksi ainakin potkut rehtorin virasta. Ja on eräällä tavalla ajautunut jallon korjaamolle apumieheksi. Ehkä vähän korjaamaan itseään ja samalla myöskin joukon auton moottoreita. Sitten eräänä päivänä siinä. Jallu alkaa kertoa oman korjaamonsa lähitulevaisuudesta ja näkymistä ja heittää ilmoille aika villin idean, että josko he ryhtyisivät vaikka tämmöisiksi nettisankareiksi antamalla vinkkejä osaamattomille ihmisille, miten moottoreita korjataan ja kaikkia muita tämmöisiä käytännön asioita. Ja niinpä tämä kuusissa kymmenissä oleva parivaljakko heittäytyykin yllättäen eräänlaisiksi somesankareiksi. Tulkaa toki katsomaan, miten näiden kahden miehen käy. Vaasan kaupungin teatterissa on näytelmä, jonka ensiilta alkaa 16. lokakuuta kello 18. Päärooleissa Jari Hietanen ja Timo Luoma. Moi!